No niin. Sä oot aloittanut uras 1960-luvulla ja sä olit silloin MTV, eli silloin mainos-TV ohjaaja. No oliko tämä aloitus sitten helppo? Kyllä se aika helppo oli, mutta mä kyllä aloitin paljon aikaisemmin kuin mainos-TV:ssä. Mä aloitin televisiossa. Täällä oli semmoinen teekkareiden perustama televisioyritys. Ja mä olin siellä vuotta aikaisemmin. Nyt mä en muista ihan tarkasti vuosilukuja, mutta luultavasti 59 tai sitten 60. 59 ehkä. Joo, ja pari, ja. Niin sä sanoit, että sä vuosilukuja muistit. Joo, ei mä oon hirveän huono muistaa vuosilukuja. Mutta mä olin siellä studio-ohjaajana, eli semmoinen lattiamanuna vuoden ajan. Ja se oli myöskin hyvä koulutusta, koska se oli toimittajana sieltä vähän niin kuin, että kaikki teki kaikkea. Siellä joutui olemaan sitten hoitamaan tekniikkaa ja kaikki. Sitten mä hain mainos TV. Mä en tiedä, miten vaikeaa se loppujen lopuksi oli päästä. Mä tiedän varmaan aika paljon, mutta mulla oli sen verran sitten TESistä kokemusta, että se auttoi. Joo, ja tää TES-visio teki suoria lähetyksiä, niitä ei ole enää tallella. Niitä ei ole yhtään tallella. Siellä nauhoitettiin oikeastaan sen jälkeen vasta ilmeisesti ensimmäiset nauhoitukset, kun mä olin läksin pois. Ja sittenhän Yle Radio osti koko TES-visioon. Joo. Onnistuisiko tämmönen aloitus nykyaikana? Ei varmasti. Tämä nyt varsinkin kun on niin sanottu lama, niin jos tota eri kokoinen aloittaisi, niin ei varmasti pääsisikö se. Tai sanotaan joku toinen, semmoinen. Ei nyt pääsi. Kyllä se huomattavasti vaikeampaa olisi. Täällä on koulutustahan ei sillä lailla niin selkeästi ole kuin moniin muihin ammatteihin. Että tälle alalle edelleenkin vähän ajaudutaan ja tullaan semmoista pitkää tietä pitkään. Elokuva-alan koulutusta toki on, mutta ja TV-alankin tiettyjä, televisio Yleisradio itse järjestää koulutusta jonkun verran, mutta ihan semmoista suoraan TV-ohjaajakoulutusta niin ei ole olemassa. Joo. No sut varmaan parhaiten tunnetaan näistä Speden elokuvista, mitä luulen. No niin, mä luulen, että ainakin suuri yleistunte. Mutta. Niin. Miten tää Spedellä tää aloitus sitten? Mä olin silloin ollut jo televisiossa aika pitkään, monta vuotta jo tehnyt, satoja ohjelmia varmaan. Se lähti vain niin, että Spede soitti yhtenä iltana, että haluaisinko tehdä elokuvia. Ja mä sanoin mielelläni, tuu sitten aamulla toimistoon. Kun muistaakseni olin silloin jo TV- ja teatterissa vakinaisena ohjelma, kuukausipalkalla oikein. Mä sitten sen alun tein, niin Speden kanssa niin, että mä tein tavallaan otin virkavapaateen. Ja Spede oli silloin kanssa tunnettu. Oli joo. Oli jo aloittanut. Spede oli tehnyt yhden leffan jo. Ensimmäisen elokuvansa, että mä tulin vasta toisesta mukaan. Ja joo. No alkuunhan oli sillä lailla, että Spede teki käsikirjoituksen ja sä ohjasit. Ei. Se alun alkaa niin saman aikaan kuin minä, niin tuli Virtasen Jukka. Että me oltiin kolmistaan, Spede ja Jukka ja minä. Ja me tehtiin kaikki käsikirjoitukset yhtenä. Kirjoitettiin kolmistaan ja sitten me Jukan kanssa ohjattiin ne yhdessä ja Jukka oli pääasiallisesti ohjaaja ja mä olin tuotantopäällikkö nimikkeen. Varmaan 203 leffaa meni näin ja sitten mä siirryin ohjaajaksi ja edelleenkin mä tein käsikirjoituksia, mutta Uunojen kohdalla kävi niin, että niissä Spede teki alkuun yksin käsikirjoitukset ja mä ohjasin. Mutta mä oon tehty kaikkia muitakin elokuvia, mä oon tehnyt varmaan 30. Joo, ja samaan aikaan Spede teki sellaisia elokuvia, mitä sä et ollut. Oli niitäkin jo joitakin. Ja nykyään sä teet käsikirjoituksen ja sitten ohjaa. Joo. Entäs kuka nämä näyttelijävalinnat tekee? Ohjaaja ne yleensä tekee. Tässä tietysti Turhapuron kohdalla niin on ollut itsestään selvää, että alusta saakka se on ollut Vesku, koska Turhapuro alkoi ensin televisiossa, ne oli sketsejä. Yhtä sketsejä, ja silloin Marjatta Raita oli vaimo. Sen sijaan nämä muut roolit on kyllä vaihdellut jonkun verran. Mutta Marita Nurkkari on ollut ei ole välillä Rippa Valkama. Niin joo, ja myöskin, eiköhän mä luulen, että Anja Pohjola olisi täytellyt kerran äidin kanssa yhdessä Turkulossa. En ole ihan varma. Pärre Sireen oli ainakin appiukko. Aja. Yhdessä, kunnes sitten Tapio Hämäläinen löytyi. Eli missä elokuvassa, siis tämä, Tapio Hämäläinen jo toisessa mukaan? Toisessa tai kolmannessa. Mä en ole sillä lailla näitä historiikkia muista tarkkaan. Mutta ihan ensimmäinen appiukko oli päällä Ulf Sireen. Ja mä epäilen, että Anja Pohjola oli silloin anoppi. Ja sitten tuli Marita Nordberg ja Tapio Hämäläinen. Sitten Ritva Valkama näytteli välillä anoppia, kun Nordberg oli jossakin matkoilla.
Joo, ja appiukko oli alkankin ilkeä. Joo, se on ollut. Sen tyyppi on kyllä säilynyt. Ehkä vähän ilkeämmäksi tullut vielä. Ei sen tää kuitenkaan tän tappaa. Aiko murhata? Ei, ei niin paha. Se ei sovi Suomen televisio. Ei ollenkaan. No, pystyisikö täysin huumorintajuton ihminen ohjaamaan näitä turhapuroja? Ei varmastikaan. Kyllä se vaatii melkoista huumorintajua. Mutta toisaalta ei ohjaaja saa olla, ei se saa itse naureskella. Mä nauran erittäin harvoin. Hyvin harvoin. Ne vois varmaan laskeakin, mitä mua on naurettanut kuvauksia. Ja silloinkin varmaan jonkun toisen elokuvalle. Ei, mutta mä tarkoitin omista. Kyllä mä toisten elokuville nauran, mutta omien kuvauksistani. Niin hyvin harvoin. Koska se ohjaajan tehtävä on kontrolloida ja katsoa, että se menee oikein. Ja yrittää etsiä tehoja siitä. Ja... No, kuinka paljon Speden nämä hauskat farstit sitten kysyy mielikuvitusta? Katsojilta vai tekijöiltä? No, sulta tietysti eniten. No kyllä, se tietysti ohjaajalta ja ennen kaikkea käsikirjoittajalta niin vaatii aikamoista. Kyllä ne on ison työn takana. Ja kun tuommoisen käsikirjoituksen tekeminen, niin se on vuoden työ. Voidaanko käsikirjoitus sitten, tästä kun käsikirjoitus on tehty, niin sitten lähdetään kuvaamaan, niin voiko siinä kuvauksen aikana vielä muutella sitä? Voi tietysti, on se mahdollista, mutta en mä muuta koskaan. Ei. Tietysti voisi muutella, mutta niin sanotusti improvisoida, mutta jos se käsikirjoitus on tehty huolella, niin ei se parane siitä improvisoimalla enää. Kyllä siinä täytyy pitäytyä aika tarkasti. Se on mietitty, jokainen repliikki on mietitty hyvin tarkkaan ja kaikki kohtaukset etukäteen. Niin ja ei sitä oikein siinäkään, kun vesku hyppää bensiin hypyn, niin ei sitä enää siinä oteta uusiksi paljon. Ei. Kyllä ne, aika paljon me tehdään, että ne on ensimmäisellä autolla monet. Paitsi sitten semmonen on, oliko se siinä lottovoittajassa, mistä se mentiin baariin? Joo, ja siitä on otettu monta ottaa, kun se nauraa aina. Joo. Se taisi olla lottovoittaja, joo. Esson baarissa. Niin. Me käytettiinkin sitten niitä ottoja. Yleensähän ei tietysti käytetä kuin vaan paras, mutta siinä se oli tehokeino käyttää niitä aika monta. No entä sitten Loiri, oliko se tunnettu jo silloin? Olihan se tietysti, mutta sillä lailla koomikkona. No, suht kohta Loiri oli jo kaatuillut Suomen televisiossa, että kyllä se oli tunnettu. Eli pitikö sä sitä lahjakkuutena? Joo. Pitää. Kaikki on pitänyt. Loiri äiti alusta saakka. Mutta sitten kuitenkin uusia lahjoja on tullut esiin myöhemminkin. No joo, se on lahjakkuuden merkki, että pystyy kehittymään jatkuvasti. Mutta näissä turhapuroissa ei ole tätä Loirin soittotaitoa. Joo, ei suoranaisesti, jos sillä lailla. Mä en muista niitä nyt kaikkia. Ensimmäisessähän Kuuno soittaa viulua, mutta siinä Vesku ei itse soittanut tietystikään. Mutta ei ole suorastaan. Me on joskus kokeiltu, mutta ei Uuno, kun Uuno ei osaa laulaa, niin ei se voi sillä lailla. Jossain muussa leffossa semmoinen Cliffaa hei tehtiin, niin siinä Vesku laulaa, mutta ei Uuno. Ja huilua tuskin. Eihän se sovi Uunolle ollenkaan. Rummut voisi olla Uuno. Niitä se muuten lyöki jossakin. Vesku aika hyvä rumpa oli. Joo, jossain turhapurossa se lyöki rumpuja. Joo, mutta autoverstaalla. On se vaan harmi, että turhapuro ei saa soittaa, mutta Tessu osaa. Niin joo. Se on totta. No, onko sä ohjannut mitään vakavaa? Kyllä mä televisiolle mä oon ohjannut paljonkin vakavia. Jopa näytelmiä silloin aikoina 60-luvulla. Ja sitten on elokuvista. No elokuvat on kyllä komedioita enimmäkseen, mutta kyllä niissä on joissakin ollut semmoinen hyvin vakava pohja. Tehtiin Veskun kanssa semmoinen Pohjan tähteet-niminen elokuva, joka on elokuva elokuvan tekemisestä. Ja sen oikeastaan semmoinen pohjaviritys on hyvinkin vakava. Siinä menee todellinen elämä ja elokuva juoni menee ristiin ja oikeastaan roolit vaihtuu. Joo. Ja sä nykyään sitten teet. Onko uusin turhapuro muuten purkissa? Joo, uusin turhapuro, mutta mä en ollut siinä mukana ollenkaan. Se tulee nyt varmaan elokuussa. Eli sä et ohjannut sitä? En, se on taas Speden itteensä tekemä. Mä oon ollut poissa tästä. Ja luultavasti nyt keskityn tästä vuoden päästä, eli 94, niin mä teen taas pari elokuvaa. Jatkan Körmysarjaa, joka on... Neljäs. Neljäs, joo.
Ja sitten ajattelin aloittaa niin Arto Paasilinnan romaaneihin perustuvia elokuvia tehdä. Eli niin kuin tämmöisen sikermän vai sitten ihan niin, toivon mukaan, yksitellen? Yksitellen niistä, mutta toivon mukaan sitten useampia vuosien myötä. Mikä siinä on se, että kriitikot haukkuu yleensäkin ja yleisö pitää sille? Joo, se onkin semmoinen erikoinen juttu. Eihän, se voi johtua myöskin pitkälti siitä, että eihän ne kriittisesti ottaen, niin tämmöinen komedia-elokuva, niin eihän se täytä taide-elokuvan kriteereitä. Ei ne ole semmoista elokuvataidetta kuin mitä toden elokuvataide on. Kriitikot ei ehkä osaa sitten suhtautua niihin tämmöisinä komedioina ja katsojille tarkoitettuina viihteinä. Niitä voisi arvostella semmoisenakin, ja silloin niitä pitäisi arvostella niin, että viihdyttääkö ne, onko ne hauskoja ja tykkääkö kansa niistä. Eli pitäisi tehdä sillä lailla, että ensin yleisö näkee, kriitikot näkee vasta myöhemmin. Niin, tai sitten kriitikoiden pitäisi tarkastella sitä, että täyttääkö se elokuva sillä asetetut ehdot. Vai nythän ne arvostelee, että täyttääkö se heidän asettamiaan ehtoja. Jos ymmärrät, mitä mä tarkoitan, niin se on. Siinä on selkeä ero. Mutta niin, että se arvostelu, jokainen ihminen saa arvostella ja olla sitä mieltä, kun on. Ainoa, että nehän on yksityisiä mielipiteitä kuitenkin, niin, mutta silloin kun ne kirjoitetaan lehteen, niin ne muuttuu aika yleisiksi mielipiteiksi. Mä en ole koskaan ollut mikään kriitikoiden suosikkipoika, enkä mä ole toisaalta arvostanut kriitikoita ikinä. Itse en pystyisi ajattelemaankaan, että eläisin kriittisoimalla toisten tekemisiä. Mä mieluummin teen. Entäs arvosteletko sä omia elokuvia? No en mä oikeastaan arvostele, mutta kyllä mä niitä analysoin aika tarkasti. Ja siinä tekovaiheessa tietysti niitä joutuu muokkaamaan ja katselemaan aika paljon. Se on aika jännä, että joku elokuva niin välillä naurattaa, välillä ei. Et sekin, että naurattaako joku asia, niin se on niin monesta tekijästä kiinni. Mimmonen yleisfiilis on, kenen kanssa sitä kattelee. No työvaiheessa joudun monta kymmentä kertaa katsomaan sen valmiin pätkän, niin ehkä noin 1/3 niistä katselukerroista tuntuu siltä, että hän on ihan hauska, ja 2/3 tuntuu, että aivan tylsä juttu. Joo. Sitten näistä kriitikoista vielä, niin Cliffhangerhan, mikä nyt tuli, niin se ei ole mikään komedia, niin minkä takia sitten kuitenkin kriitikot haukkuu senkin? Sekin oli tämmöistä viitteeksi tarkoitettua puhtaasti ajanvietosta, että siihen ei, näiden kriitikoiden kriteereiden mukaan, niin siihen ei ilmeisesti sisälly sitten elämää suurempia arvoja. Mun mielestäni se oli viihteenä hyvä tuote, taitavasti tehty, toimiva. Käsikirjoitusta jos mä olisin ollut mukana, niin mä olisin kyllä kirjoituttanut sitä uudestaan, että se käsikirjoitus olisi saanut olla vähän vetävämpiä, vähän yllätyksellisempiä, enemmän niin kuin käänteitä. Se oli vähän tylsä käsis, mutta toteutus oli upea. Joo, mutta kriitikot sitten on näköjään sitä mieltä, että suomalainen elokuva on aina huono, vaikka se menisi niin Amerikassakin. Näköjään se on pikkasen. Mehän nyt halutaan ruoskia täällä itseämme aina. Niin. Sille kuitenkin povataan huikeita menestystä ja Turhapurot on saanut hirveätä menestystä. No. Kriitikot haukkuu, mutta karavaani kulkee. Karavaani kulkee, niin se on aika monien kohdalla. Tämmöistä on ollut Suomessa aina. Kyllä Pekka Puupää elokuvia haukutti aikoinaan ja niin sanottua Rillumarei elokuvaa on haukuttu aina ja kansa on tykännyt. Ja nyt sen arvot aletaan pikkuhiljaa nähdä. Sitten arvostelijat jakaa tätä viihdettä, niin kuin sä sanoit, että sä et jaa mitenkään viihdettä sillä lailla, minkä tämmöiseen hömpäänpönttä viihteeseen vaan, tai sitten hyvää viihteeseen, vaan se on yhtä viihdettä kaikki. Joo, mutta sillä on turha tehdä sellaisia karsinoita. Koska sä ei kuitenkaan näe, missä se raja kulkee. Ei, se on ihan mahdotonta. Eri ihmisten kohdalla se vielä kulkee varmaan eri paikoissa. Niin, ja se on mielipide tietysti sekin. Joo, oman mielipide. Kyllä. No mitä Suomen viihteelle on tapahtunut näinä 3 vuosikymmenellä, kun sä oot työskennellyt sen parissa? Ehkä siinä ei suoranaista semmoista positiivista kehittymistä ole tapahtunut, mutta se mikä siinä on tapahtunut on se, että tämä kriittinen, nimenomaan arvostelijoiden ja niin sanottu tämmöinen julkinen mielipide on masentanut tekijät aika pitkälti. Että
Suomessa ei enää osata olla ylpeitä viihteen tekemisestä. Mä oon aina ollut hyvin ylpeä, olen edelleenkin hyvin ylpeä siitä, että mä saan tehdä viihdettä ja osaankin sitä jonkun verran tehdä. Mut nyt näyttää siltä, että se nuoremmat sukupolvet häpeää sitä. Mm. Ja se näkyy myöskin sitten siinä tekemisessä. Tehdään viihdettä ja jotenkin yritetään viestittää samalla katsojille, että kyllä mä tiedän, että tää on vaan viihdettä, mutta kunhan nyt tässä tätä tehdään. Ja silloin se ei onnistu. Mm. Viihteen tekemisessä olisi missä. Niin kuin kaikessa tietysti, siihen pitää panna itselleen peliin. Siinä pitää olla mukana, siihen pitää uskoa. Ja meillä Suomessa niin on se semmoinen lapsenomaisuus, se tietty naivius. Sitä on hävetty niin paljon, että se on jäänyt pois. Se on aivan oleellista viihteen kannalta, että tekijät uskaltaa olla naiveja pikkasen. Mennä sillä lailla lapsenomaiselle tasolle. Ja sitten katsojien pitää myöskin uskaltaa heittäytyä. Samalla viikollakin voi pyöriä siis lähelle 10 erilaista tämmöistä sketsisarjaa. Jotain, mitä nyt voisi mainita, nämä kaikki manit pois ja jaa. Siivotaan. Mitä nyt on näitä? Ja, että toinen, mitä on tullut, niin on nämä kaikenlaiset perhesarjat. Niitähän on haluttukin, mutta sitten kun on nämä ruusunnaajat ja metsolat tohi, niin sitten on kaikenlaista, tämä on rivitaloelämää. Ja, hirveä juttu ja näitä kaikkia, niitä on tullut ihan kerralla. Kuinka paljon sä oot niiden parissa työskennellyt? No en nyt viime päivinä ja viime vuosinakaan enää hirvittävän paljon tai kovin paljon. Mä olen ollut tietysti tuolta taidelinja, TV1 taidelinja, jonka päällikkö mä nyt oon, vieläkin olen vähän aikaa, niin hirveä juttu on muun muassa meidän tuottamaksi, on Pentti Järvisen tuote. Mä oon ollut niitä ehkä kehittelemässä vähän, mutta en mä oo itse tehnyt enää aikoihin. Viimeisin tämmönen perhesarja, ne oli Rakastan sarja, joka meni jo monta vuotta sitten. Joo. Sun kautta sitten menee varmaan joskus semmoistakin ohjelmaa telkkariin, mitä sä et välttämättä sä et itse sitä pidä. Joo, hyvinkin paljon. Eihän silloin, jos on jonkinnäköisessä ratkaisevassa asemassa valitsijana, niin ei niitä valintoja saa tehdä vaan oman makunsa mukaan, vaan siinä täytyy pystyä ajattelemaan kokonaisuutta ja pyrkiä tietysti mahdollisimman monipuolista ohjelmistoa saamaan aikaiseksi. No mitä tästä Suomen viihteessä sitten olisi parantamista ja missä me ollaan muita maita edellä tässä viihteen tuossa? Ollaanko missä? Ehkä me ei tällä hetkellä olla oikein missään edellä. Me ollaan kovasti jäljessä arvottamisen suhteen, se, että jotta voisi jotakin kykyä syntyä, niin on se, että sitä aluetta ja alaa pitäisi arvottaa ja arvostaa. Se on ihan sama kuin urheilussa, että jos jotain lajia ruvetaan suosimaan, sitä pidetään hyvänä ja arvokkana, hienona, että sitä harrastetaan, niin sen lajin harrastajakin syntyy. Sama on viihteen tekemisessä, että se pitäisi lailla varmaan määrätä niin, että se on hirmu arvokasta, jos joku tekee viihdettä. Se on yksi. Ja sitten toinen on se, että pitäisi kyllä saada jonkinnäköinen selkeä koulutus aikaiseksi myöskin. Ja se liittyy tähän arvottamiseen vähän. Meillä on teatterikoulu, mutta ei siellä opeteta viihteentekijöitä. Meillä on elokuvakoulu, mutta ei sielläkään opeteta viihteentekijöitä. Selkeä tämmöinen koulu, missä opetettaisiin arvokkaalla tavalla TV-viihteen ja komedian tekemistä, niin se olisi paikalla. Joo, sä oot itse käynyt teatterikoulu. Joo, mä oon teatterikorkeakoulun käynyt. En tosi loppuun saakka, koska työt aiheutti sen, että mun oli pakko jättää se kesken. Sä oot toiminut hirveästi telkkarin parissa, mutta sä et ole sillain tullut TV-kasvoksi. Ei, mä en. Mä oon itse esiintynyt loppujen lopuksi hyvin vähän. Pysyttäytynyt sillä lailla taka-alalla. Enkä toisaalta, en mä ole kamala halukas nostamaan omaa profiiliaan. Mulle riittää, että mä teen. Niin. Että nimi on elokuvan lopussa. Niin joo. Ja sitten, että on saanut tehdä. Sen jälkeen, kun se on tehty, niin en mä enää tunne hirvittävää mielenkiintoa. Mä hyvin harvoin katson omia vanhoja elokuvia. Ja monia sellaisia, jotka mä en ole ensi illan jälkeen nähnyt niitä enää koskaan. Taitaa olla pari sellaista, että en ole edes ensi illassa nähnyt. Joo. Oliko se esimerkiksi joku Chaplin tämmönen? Että se ei... Musta tuntuu, että mä oon lukenut sen muistin, että sillä oli sama juttu. Että kun se saa jonkun tehtyä, niin ei sitä enää teki. Niin. Sehän on mennyttä jo, ettei... Ne vasta alkaa omia virheitään katsoa, että jos on tehnyt jotain, niin mitä joka kerralla vaan alkaa...
Niin joo, sitten se voi olla, että sitä harmittelisi. Joo, mutta kyllä mä yritän aina siinä työstövaiheessa jo niin kuin poimia ne virheet sieltä esiin ja sitten päätän, että seuraavalla kerralla en samoja tee.